Mikä on sun lempparinäytösnumero? Moi Vesa, mikä on sun lempparinäytösnumero? Kyllähän se on se reverse pinssi. Atte, mikä on sun lempparinäytösnumero? Ehdottomasti ykkönen, katkeava Corolla. Moi Sami, mikä on sun lempparinäytösnumero? River Spins. Se on, itse osallistuu siihen ja siinä on vauhtia ja savua ja kaikkia, niin se on lemppari jutska. Moi Aleksi, mikä on sun lempparinäytösnumero? Kyllä mä sanoisin, että se on tuo Valostore Monsteri. Erkka, mikä on sun lempparinäytösnumero? Mun mielestä kaikki, mihin Seppo esiintyy. Seppo, mikä on sun lempparinäytösnumero? Kaikki ne, missä mä selviin jotenkin hengissä vielä sen Timun jälkeen. Moi Maris, mikä on sun lempparinäytösnumero? Moi, kyllä se on rolloveri. Moi Topi, mikä on sun lempparinäytösnumero? Kaksipää Corolla. Moi Maria, mikä on sun lempparinäytösnumero? No terve. Mun ehdoton lemppari on River Spins, missä autoilla käännytään ja suttaillaan. Moi Lienna, mikä on sun lempparinäytösnumero? Moi, mun lempparinäytösnumero on varmaan kaksipää Corolla. Moi Tatu, mikä on sun lempparinäytösnumero? Vastaus on se, että kaikki on hyviä omalla tavallansa ja kaikki justiin teidän auton päällä seisomiset ja nämä näin. Ja toki se omakin numero on mahtava ja sitten saa mahtavat sävärit, mutta sitä nyt ei vierestä näe, kun sitä itse tekee, mutta kaikki on omalla tavallaan erityisiä ja näkemisen arvoisia ja mahtava setti. Moi Jere, mikä on sun lempparinäytösnumero? Moi, mun mielestä kaikki ne on hyviä, mutta jos pitäisi yksi valita, niin se on se kaksipää Corolla. Terve Frida, mikä on sun lempparinäytösnumero?